Kutrinetin joulukalenteri 2012 ja kolmas luukku. Tadaa! Tänään mä haluan vähän puhua siitä, että miksi on hyvä idea kirjoittaa kaikki tehtävät listaan. Mutta ensinnäkin mä haluaisin muistuttaa eilisen oppeihin liittyen, että jos sä nyt joit lauantaina vielä alkoholia ja tänään on ollut vähän sellainen niin kuin alavireinen päivä tai jotenkin semmoinen vähän hermostunut päivä, niin ei hätää, sinulla on vain serotoniinit vähän sekaisin, että hengitellään syvään ja otetaan iisisti. Ja toivottavasti jossain vaiheessa päivää tänään tai sitten aikaisin huomenna aamulla, niin sulla on sitten semmoinen kevyempi, rennompi olo ja vähän kirkkaampi, selkeämpi olo. Ja se hetki, kun sä huomaat, että ui, nyt mulla on se hetki, niin se on äärimmäisen hyvä hetki lähteä kirjaamaan ylös kaikkea, mitä pitää tehdä. Voit sen kirjata nytkin, jos sulla on ahdistunut olla, mutta jos sä huomaat, että sä ahdistut jokaisesta aiheesta, niin tiedä, että se ei ole ne tehtävät, jotka sua niin kuin yksistään ainakaan ahdistaa, vaan kyllä siinä todennäköisesti on se, niin kuin, se serotoniini heittely siellä taustalla, joka, tai noiden välittäjäainetasojen niin kuin sekaisin oleminen on siellä osatekijänä. Että se, vaikka sulla tulisi kuinka paljon tehtäviä siihen listalle, ja vaikka kuin tulisi ahdistus, niin se ei tarkoita, että nyt sun joulu on pilalla tai joulukuun on pilalla, sä et selviä. Tarkoittaa vaan sitä, että no nyt kirjataan nää tästä, tyhjennetään muistista kaikki nämä asiat. Ja se on oikeasti aika, tai sen takia kaikkien tehtävien ylöskirjaaminen, pienimpienkin asioiden niin kuin ylöskirjaaminen on niin tehokasta. Ja mielellään sellaisen paikkaan ylöskirjaaminen, josta sä voit löytää ne, on sen takia niin tehokasta, että jos sä yrität pitää niitä siellä muistissasi, niin meidän muisti on aika, niin kuin työmuisti on aika lyhyt. Mitä seuraa se, että sit sä niin kuin tavallaan käyt kerta toisensa jälkeen muistuttaa itseäsi, ja sit sulla on koko ajan tunne, että mitä mä unohdan. Joka on sellaista turhaa ylimääräistä ajattelua, joka on aika väsyttävää. Mut sit kun sä kirjaat ne ylös, ja sä tiedät, että ne on jossain semmoisessa muodossa, paikassa, mistä sä tulet tsekkaamaan ne, paat vaikka keittiökaapin ove tai jääkaapin ove tai vessaove, mitä nyt, mikä onkin sulla se paikka, tai kännykkää jollain lailla muistiin, niin sit, sit sä et niinku käy alitajuisesti koko ajan tsekkaa, että mitä mun piti tehdä, vaan sit ne on siinä listassa. Ja siksi usein niinku yksi semmoinen juttu, missä tulee semmoinen rento fiilis, on juuri se, että me kirjoitetaan kaikki ylös, mitä vaan tulee mieleen. Ihan kaikkia, ihan semmoisessa randomissa järjestelmässä, niinku suolat ne sieltä, vähän kuin printtaat vaan syljiä, niinku tälleen näin, puklaat ne pihalle. Kaikki jutut, mitä sun pitää vielä tehdä, mitä vaan tulee mieleen. Ja se on hyvä pitää sellaisessa listana tai muodossa, esimerkiksi muistikirjassa tai vaikka sitten lompakkoa laittaa paperilapulla tai kännykässä, että sä voit niin kuin lisätä sitä asioita siihen sitä mukaan, kun niitä pitää tehdä. Tai sitä mukaan, kun ne tulee mieleen. Niin, että se mieli nyt tyhjenee ihan täysin. Mutta mä sanoisin, että tärkeämpää on ensiksi tyhjentää se mieli kaikista niistä asioista, mitä pitäisi vielä muistaa ennen kuin tämä joulu, niin kuin seuraavan 20 päivän aikana, kuin lähtee niin kuin nyt miettimään, että no okei, milloin mä teen, mitä mä teen. Tämä on niin kuin vaan se, missä tyhjennät sitä päätä, että sä saat sinne sitä tilaa, ja varsinkin, että jos sä nyt oot viikonloppuna juonut, niin sitten tiistai on hyvä päivä lähteä niin kuin, taas niin kuin sit lähteä analysoimaan sitä, että miten missä järjestyksessä, mitkä asiat tehdään, mitkä itse asiassa kannattaa tehdä, mitä ei tarvitse tehdä ollenkaan, mitkä voisi tehdä fiksummin. Ja niistä me puhutaan sitten ehkä huomisessa luukussa. Mutta tämän päivän luukku on se, että jos mä saan antaa sulle tehtävän, niin on se, että kirjaa tänään kaikki ylös, mitä vaan tulee mieleen, jos et ole jo kirjannut. Ja sitten, jos olet nyt juonut viikonloppuna alkoholia pikkujouluissa tai muuten, niin tiedosta, että tänään voi olla vähän semmoinen vielä semmoinen vähän, ei tästä mitään tuuttaa, semmoinen vähän tärisevä fiilis. Ja se on okei, se on ihan normaalia ja siinä ei ole, se on nyt se hinta, minkä maksat siitä pikkujouluista, jotka toivottavasti oli hauskat. Äläkä mieti tänään, oliko ne hauskat, koska tänään sä muistat kaikki mokat. Parin päivän päästä sitten sä voit nähdä, että oi, olipas ne kivat pikkujoulut. Niin. Tällaisella lähdetään tänään liikkeelle. Ja sitten mä suosittelen tällaista Evernote-ohjelmaa, muistiinpano-ohjelmaa, josta mä laitan lisää tietoa sitten tämän videon alle tuonne Kutrinettiin, niin se on hyvä ohjelma, minne kirjata muistiin näitä tehtäviä, jos ei halua vaan paperille kirjoittaa. Kiitos kun katsoit, ja mä toivotan sulle ihanaa aamua, iltaa, yötä, päivää, ja
kevyttä krapulaa tai jälkikrapulaa, jos se vielä vaivaa. Moi moi!